jos sitä ei ole vielä tullut. Olli ei pysynyt. Ei pysynyt. Kato, kun ei näy sitä nuo voittajaluokan tulosta vieläksi. Yksi avoimen luokan toinen. Kipa ei ottanut vakavasti. Joo, eihän se tule varmaan. Bokseri sitten. Siinä tuli semmonen, että mä sanoin, että Voisiko ottaa kilpailukirjasta kopiota? siitä kuuli on tavatonta, että ja siltä ei vielä häpeä. Ja kun se on, oliko se kesäkuussa, se on ollut avoimessa. Sitä ei voi mennä sitten maahan. Ei kuljettaisi kylmään. Joo. Ai mitään? Kestää. Nähdään. Siis ainakin tuolla Tampereen paikkeilla kestää. Joo. No niin, hanskat ja noin tuossa. Kiitoksia. Kiitos, tarvitsetko sä ton mukaan vai? Ai niin, otanhan mä nyt tän mukaan. Niin. Jos nyt jää jotain ylimääräisiä, niin mä otan sitten niin sitten mä otan Mä en nähnyt sitä tässä. Paljon ottaa tuossa muille, niin kalmakkaasti.